Terve! Moi! Tänään on päivä. Varmaan tiistai. Mut se ei ole tärkeää. Tänään puhutaan vähän semmosesta asiasta, kun mulla on ollut semmoinen eksperimentti nyt viikon viime sunnuntaista tähän sunnuntaihin. Olin käyttämättä kännykällä tämmösiä. Siis mä käytin kännykkää siihen, mihin se on luotu. Eli niin kun siis yhteyden pitämiseen. Ja mä käytin siis viestejä, puhelinta, WhatsApp, Kik ja Skype. Sähköpostia mä nyt käytin myös. En käyttänyt mitään Twittereitä, Instagramia, Facebookia, enkä pelannut mitään pelejä. Mä nyt vähän katon täältä kännykästä, mitä mä oon kirjoittanut joka päivä. Mä oon kirjoittanut vähän jotain. Siis lyhyesti, mitkä fiilikset mulla on. Maanantaina tapahtui ihmeellinen asia. Mä menin bussilla kouluun ja mä niinku ehin siihen bussiin. Bussi menee niinku varttia vaille, millä ehtii hyvin. Kyllähän se menee aina siihen, että sit toivoo, että ehtii niillä 2 myöhemmällä siihen vaihtobussiin, niin yleensä käy aina silleen. Nyt mä ehdin siihen varttia vaille menevään niinku wow! Se oli aika eeppistä. Ja se johtuu luultavasti siitä, koska yleensä mä vietän aamulla aina siellä sängyssä. En mä jaksa nousta, että mä saan kännykkää vartin. Niin täällä saattaa olla jotain vaikutusta asiaan. Nyt mä en voinut tehdä niin. Sitten tiistaina. Mä nukuin hyvin sen yön. No joo, meillä alkaa 10 tiistaina, mutta kuitenkin. Mä nukuin hyvin. Pitkään. Varmaan 10 tuntia oikeesti. Sitten mä olin aamupalalla 1 ja siinä tuli vähän sellainen fiilis, että mitäs mä nyt teen? Mulla on tässä kännykkä, mutta kaikki ehkä haukiskin tuonne, että mä voin päivittää sähköpostia. Mut joo, ja sitten tiistai-iltana mä vielä menin sitten koneella Twitteriin ja siellä sitten tulikin oltua, mutta en mä todellakaan jaksanut niinku mitä kaikkia twiitteja lukea, koska niitä tulee paljon. Sitten keskiviikkoa mä oon vaan laittanut tänne, että akkua nyt on. Akkua on. Akku vaan riitti niin koko päivän. Sitä vaan oli. Ja oli. Ja oli. Ja oli. Ja oli. Sitten torstaina tuli semmoinen fiilis, että tekis vähän mieli pelata kännykällä jotain, mutta en minä pelannut. Perjantaina mä laittanut, että melkein avasin jo Twitterin. Mä olin silleen, come on, mikä järki tässä on enää niinku olla käyttämättä. Siis mitä järkeä mennä koneelle Twitteriin, kun se on tässä kännykässä helpompi, mutta jos lauantaina vähän samaa, sunnuntaina haluaisin vain somen. Mut sit eilen maanantaina, kun taas sai käyttää, niin ei se tuntu niin ihmeelliseltä. Ja kun mä tulin koulusta, niin oli 20%, niin oli niinku sitten vielä niistä kännykkäpeleistä, mitkä oli oikeastaan suurin syy tähän, miksi minä niin kun tein tämän jutun. Minulla on tässä 3 kännykkäpeliä, joita mä vähän mietin. Tässä on niinku 2 tällä hetkellä ehkä hiteintä peliä on nyt tämä Geometry Dash, millä se pompitaan sillä tyhmällä kuutiolla. Ja sitten Clash of Clans. Ja sitten me nyt otin tähän vielä niinku hänen muistolleen, hänen flappiytensä, Flappy Birdin. Koska monien mielestä sekin on ollut jotenkin riiputtava. Mutta Flappy Birdissa mä sanon, ei se mun mielestä ole riiputtava. Mut kuitenkin, ei se silleen oo. Koska siinä niinku ei oo mitään kunnon tavoitetta. Sen lopettaminen on niinku helppoa. Jos vertaa vaikka Geometry Dashia, kun siinä pitää vedä niitä tasoja läpi, niin sit siinä mä pääsin pitkälle, ehkä mä pääsin vielä vähän pidemmälle. Mikä peli sekin on ihan perseestä, mutta kuitenkin niin hyvä. Clash of Clans ei ole oikeastaan kovin riippuvaisuutta aiheuttava. Mut siinä toisaalta siitä tulee aika paljon availtua, jos on ne ilmoitukset päällä, mutta jos laittaa ne pois, niin sit se on vaan semmonen, että käy siellä niinku parin päivän välein. Ai niin, tääkin on täällä. Niin se on ihan silleen jees, mutta joo. Sitten tämä vielä, jos te kiinnostaa semmonen niinku vähän niinku talk show-mainen, tai semmonen, missä puhutaan jostain kunnon aiheista, niin oikein keskustellaan. Niin se katkaa Good Mythical Morning, GMM. Mä laitan tonne linkin. Mut siis siellä on 2 amerikkalaisjätkää ja jos ette osaa englantia, niin haistakaa ja niin, kattokaa jos kiinnostaa. Joo. Okei. Noniin, se oli tältä kertaa. Tässä nähdään taas
seuraavan videon merkeissä. Joo, nähdään taas, moro. Romsaa tähän, oi.